tervehdys. Väittävät, että se olisi nyt sitten viimeinen kesäpäivä, mutta tämä väitehän on kuultu jo aika monta kertaa, joten en ole ihan varma, että pitääkö siihen vieläkään uskoa. Ehkä kuitenkin venytellään vielä ensi viikon puolelle, jos mahdollista. No yksi asia tässä alkaa pikkuhiljaa selkiytyä, ja se on Suomen NATO-jäsenyyden nerokkuus. Nimittäin kun meidät vietiin NATOon, niin ei meille vielä silloin ehkä tarkkaan ottaen kerrottu, että tänne tulee pysyviä NATO-joukkoja, mutta nythän näyttää siltä, että niitä tulee ja niistä vetovastuun ottaa Ruotsi. Ja tässä se nerokkuus juuri piileekin. Nimittäin ensin Suomi houkutteli, oikein houkuttelemalla houkutteli ja taivutteli Ruotsin liittymään NATOon. Ja sitten vielä seuraavaksi hommasi tänne Ruotsin puolustamaan Suomea. Ja mikä tässä on nerokasta? No nerokasta on se, miten asiat muuttuvat. Nimittäin sitä ennen olimme vuosisatojen ajan saaneet totutella siihen, että Ruotsi kyllä taistelee, mutta vain viimeiseen suomalaiseen. Suomen tuleva EU-komissaari Henna Virkkunen on saamassa komissioon oikein tukevan komissaarin salkun. Teknologiaa, turvallisuutta ja demokratian vahvistamista kukaan ei millään tavalla täällä kotisuomessakaan kiistä sitä, etteikö Virkkusen salkku olisi varsin vahva, varsinkin kun hänestä tulee myös EU-komission varapuheenjohtaja, tehtävä, jossa aiemmin ovat suomalaisista olleet Olli Rehn ja Jyrki Katainen. No, mitenkään Virkkusen henkilökohtaisia, niitäkin kiistattomia ansioita väheksymättä saattaa tietysti olla niin, että jotakin tekemistä tässä asiassa saattaa olla myös sillä, että Virkkunen tulee samasta Eurooppa-puolueesta eli EPP:stä kuin komission puheenjohtaja, saksalainen Ursula von der Leyen. Hizbollah-järjestön viestivälineiden räjähdykset ovat panneet Libanonin koko lailla sekaisin. Ja täällä koti-Suomessa poliittisen kentän oikealta laidalta on ehditty kommentoida, että vasemmisto jostain syystä aina sympatisoi näissä asioissa Hizbollahia, vaikka sen sotilaallinen siipi on EU:n näkökulmasta luokiteltu terroristiseksi toiminnaksi. No, yhdessä asiassa Hizbollah ei kuitenkaan näytä noudattavan vasemmistoliiton ohjeita ja ohjetta, joka on siis se, että älkää hankkiko aseita Israelista. No tietysti voi ajatella myös niin, että ostaessaan näitä hakulaitteita ja radiopuhelimia Hizbollahin kaverit eivät ole suoranaisesti mieltäneet niitä aseiksi. Ja lopuksi urheilua. Jääkiekon SM-liiga pyörii jo täyttä päätä ja nyt on tietysti ihmetelty sitä, että miten voi olla mahdollista, että Tampereen Ilves vielä kehrää kesälaitumilla, kun Saimaan pallo Saipa on pelannut jo 4 ottelua. No, torstaina Ilveskin jo heräsi ja aloitti pelit. Tampereella asiaa on selitetty niin, että ei edes Raipelle kehrattu antaa enempää kuin 4 ottelua eteen.